Ai terve! Nyt on tärkeä tiedotus kaikille puikkohitsan osaajille. Ja ensinnäkin lähdetään terveisiä pohjoiseen päin Nuf-Nuf-miehelle. Täällä olisi tämmöinen OK Aakan hitsauspuikkoja. Ei mitään pitsaushuikkoja, eli hitsauspuikkoja. On niitä myös semmoisiakin kuin liimapuikkoja. Ja täällä tuli semmoisia tietoa. Tämä on 1969 valmistettu. Täällä on myös hitsausvirtalähteistäkin hienoja kuvia. Meillä on yksi tämmöinen olemassa vielä Hämeenlinnassa. Voitte arvata mikä. Täällä on sitä kaikkea hitsaustietoa, hitsauspuikkoja, mutta hitsauspuikkojen varastoimisesta ja kuivattamisesta tietoa. Uinta vähän rikki tää vihko. Sitten tulee kaikkea tämmösiä. Sä mä en tiennytkään. Sitä on noita puikkotyyppejä. Mä otan vähän rikki tää vihko. Tää on pyörinyt missä milloinkin. Kuivassa ja märässä ja uunissa ja pakkasessa. Talttaushiili. 260C. Siellä on sitten kaikkea erilaisia tietoja. Varmasti löytyy netistä. Happikaari. Leikkauspuikko. Mä en kuullutkaan, että puikolla on semmosiakin. Leikkauspuikot ja talttaushiilit. Mä en edes tiedä, mikä on talttaushiili. Sitten on noita puikon tyyppejä. No, tämmöisiä irtolehtisiä. Tää on niinku vanha iiveltäjät käsikirja. Sitten alumiinin ja alumiiniseosten hitsauspuikot. En mä tiedä, että puikolla pystyy semmoista tekemään. Mä otan, noin tikkikoneita on yleensä. Kuparin ja kupariseosten hitsauspuikot. Harmi, kun mä oikein voin näyttää tätä. Esisikö tää liikkuu yhtään? Hajoako tää kamera täällä? Olisiko se siellä päinkä? Että mä haluais niinku uutistoimittaja. Kääntäkää monitori. Siinä on noita puikon tyyppejä. Valuraudan hitsauspuikot. Myös Nuf-Nuffille valurauta hitsauspuikkoja. Siellä on tietoa lämmöstä ja kaikista muista. Hionnoista ja kaikkea ihmearvoja, mikä sopii mihinkin. Tällainen näin. Täällä oli vielä jotakin erikoista. Täytyy katsoa se yksi. Sitten on kova hitsauspuikot. Joo. Mun mielestä ne on vähän eri numeroita. Mitä siellä Lussilla oli siellä? Että siinä on taulukkoja. Ruostumattomien teräksen hitsauspuikkoja. Nähän näitä sitten on kaikenlaista. Mutta entä pitääkö nää enää paikkansa? Mikä tääkin on? Niukka seosten terästen hitsauspuikot.
Mikä helvetin niukkane. Tai ei siinä sitten mitään. Vuonna 1969 putsaushiekkoja. Eiköhän siinä sitten ollut isku. En tiedä pitääkö näissä paikkansa. Voitte kertoa.